No niin, hyvät ystävät. Vuorossa on 3. luento aiheesta mitta-asteikot sekä keski- ja hajontaluvut. Tuo mitta-asteikkoasia nostettiin erityisesti pohdittavaksi, että missä kohtaa se tulee, ja tässä se nyt sitten tulee. Jutun juoni on yksinkertainen. Tässä meillä on tämä meidän karttamme siitä, mitä kurssilla tapahtuu, ja nämä keskiluvut, hajantumisluvut ja jakaumat ovat keskeisiä välineitä, joilla me tarkastellaan, saamme jotain hahmoa, ymmärrystä siitä, että minkälainen aineisto on, jonka kanssa työskentelemme. No niin, vauhtia otamme siitä viimekertaisesta ja aina sopii kysyä, että miksi jotain tehdään. Tilastomenetelmien tarkoitus on se, että saamme puserrettua isosta kasasta dataa, informaatiota, sen olennaisen, tehtyä siitä ikään kuin siitä informaatiosta tietoa, ymmärrettävää, kun maailman hahmottamisen kannalta selkiyttävää. Ja siihen tietenkin tilastolliset menetelmät on nimenomaan kehitelty. Jos me ajatellaan sitä, että me lasketaan keskiarvoja ja hajontoja ja muuta vastaavaa, tai tarkastellaan jotain, miltä jokin kekoaineistoa näyttää, niin siitä tilanteen kuvauksesta ei yleensä päätellä mitään siitä. Jos meillä tässä aineistossa näyttäisi tilanne tältä, niin emme välttämättä päättele, että sitten koko Suomessa tai kaikkialla maailmassa asiat olisivat samalla lailla. Mutta sellaistakin tutkimusta toki voidaan tehdä. Ajatellaan nyt vaikkapa älykkyystutkimusta, jossa tietyllä testillä saatu tietty jakauma, ei se nyt ole samanlainen kaikkialla maailmassa, mutta ainakin ikään kuin voidaan lähtökohtaisesti pohtia, että kuinka lähellä sitä, jos me ollaan testattu se vaikkapa Englannissa, niin miten samankaltainen tilanne on Uudessa-Seelannissa tai Suomessa tai jossain muualla. Ja kuvailevassa tilastotieteessä nimenomaan puserretaan tämä niin kuin numeroiden sisältämä vaihtelu erilaisiin tunnuslukuihin. Keskiarvo on teille tuttu sellainen, ja taulukoihin ja graafeihin eli kuvioihin, eli kuviin. Ja minä tietysti teen sen käsillä. Joo. Aineistoon tutustuminen kannattaa aina aloittaa siitä, että katsotaan sitä, että miltä meidän muuttujat oikein näyttää, jolloin näkee nopeasti, että onko ne sellaisia, että ne sopii jatkotarkasteluihin yhdellä, toisella tai kolmannella menetelmällä, ja myöskin tulee jo jonkinlainen ymmärrys siitä, että mistä aineisto oikein kertoo. Esimerkiksi harjoitustyössä, kun te teette oman kyselynne sen kokonaiskyselyn osana, niin teillä on jokin asia, josta te olette kiinnostuneita, ja sitten te kerrotte siitä, mikä sen keskiarvo on, mikä sen hajonta on, onko se vino vai normaalisti jakautunut ja muuta vastaavaa. Ja sen voi tehdä kuvilla ja muutamalla selkeällä taulukolla. Tässä päästään jo jakautumien alkuun, eli yksinkertaisimpia tai yksinkertaisin mahdollinen jakauma kaksiluokkainen, ja sitten voidaan tarkastella eri tavoin sitä, että miten tämä jakautuu, tämä tyttöjen ja poikien osuus tässä tapauksessa, mutta voisi olla joku ihan mikä tahansa. 2 luokkaa, että voi olla enemmän luokkia, se edelleenkin luokitteluasteikollinen. Olennaistahan tässä nyt on se, että
jo riippumatta siitä, tarkastelemmeko näitä, kuinka monta tyttöä on, kuinka monta poikaa on, tai prosenttiosuuksina samaa asiaa, niin me puhumme kuitenkin todellakin samasta asiasta. Eli että taulukko ja kuva tai toisenlainen kuva, kaikki kertovat saman tarinan, saman storyn. Toisin sanoen tässä, miten tahansa asiaan lähestyy, niin poikia tässä aineistossa oli pikkusen enemmän kuin tyttöjä. Tässä meillä on jo vähän toisenlainen jakauma. Tässä meillä on siis ikä kuukausina tietyssä aineistossa ja tuossa joutuu jo vähän syynäämään, jos katsoo. Totta kai kuukausi on toki 12, että sen ymmärrämme tuosta heti suoraan. Mutta sitten jos pitäisi tarkemmin eritellä, että miten tuossa frekvenssit, eli kuinka monta kunakin kuukautena syntyneitä on, onko siinä jotain vaihtelua vai onko ne samoja, niin siinä pitäisi olla aika röntgenkatseen, niin kuin pystyy näkemään. Prosenttiluvut auttaisivat melko lailla, eli siinä näyttäisi, että se on niin kuin 8 paikkeilla tuossa tammikuussa ja joulukuussa, ja sitten siinä keskellä mennään jo 8,8, 8,9, 9,1. Eli näyttäisi vähän siltä, että kekoa on keskellä, mikä tietysti ei tule valtavan suurena yllätyksenä, jos tietää, että suomalaisia syntyy kesällä enemmän kuin talvella. No niin, tässä meillä on sama asia. Kyllä vähän vahvistaa tuota äskeistä tulkintaa. Pylväsdiagrammina tämähän sopii hyvin. Nyt vaikka kuukaudet ei ole ihan tasan saman mittaisia, niin suurin piirtein kuitenkin tässä ei näy tällaista niin kuin parillinen kuukausi, eli siis 30 päivää tai muuta sellaista efektiä ihan suoraan ainakaan mun silmiini. Mutta sen sijaan näyttäisi siltä, että nuo kesäkuukaudet tosiaan on vähän korkeampia tai pidempiä pylväitä. Ja ehkä nyt varsinkin sitten tuo marraskuun lyhyin pylväs pistää silmään. Jos me haluamme pelkistää tätä meidän tarinaamme, niin me voimme ikään kuin järjestellä ja luokitella havaintojamme. Tässä on tehty nyt niin, että on sen sijaan, että meillä olisi kaikki 12 kuukautta, niin on laitettu niin kuin, alkuvuosi 4 kuukautta, kesäkausi 4 kuukautta ja loppuvuosi syksy 4 kuukautta. Ja silloin alkaa jo aika selkeästi niin kun tämä viesti tulee selkeämmäksi ja selkeämmäksi, helpommaksi ymmärtää ja hahmottaa. Jos tämä on se viesti, jonka yrität saada esille, niin silloin se, että siellä on valtava määrä erilaisia luokkia, ei auta lukijaa ymmärtämään, mistä on kyse. Tämä myös poistaa sen parillinen kuukausi mahdollisen häiriötekijän, joka tuolla olisi voinut olla. Okei. Mä lupaan yrittää aina muistaa laittaa näitä väliin. Jutun juonihan on hyvin yksinkertainen. Me käymme läpi, tämä on ikään kuin saa ajatukset vähitellen liikkumaan oikeaan suuntaan. Ja sitten me mennään harjoituksiin ja harjoituksissa kädet savessa tehdään näitä juttuja. Mutta olen kuitenkin sitä mieltä, että täällä kannattaa niin kuin vähän linkittää siihen, että mitä se on. SPS:ssä varsinkin kun teillä on aineistoja, niin pääsette kokeilemaan ja leikkimään ja katsomaan, että miten tämä oikein toimii, koska tekemällähän sen SPS:n käytön ja tilastojen tulkinnan oikeasti kaikki, jotka sen oppivat sitä kautta. Kukaan ei ole syntynyt tässä tapauksessa tilastollinen kuutolusikka suussa tai muutenkaan ikään kuin. Ei ole kyse siitä, että olisi lahjakkuuden laji, jota toisilla on ja toisilla ei ole, vaan
näille asioille pitää altistaa itsensä, omaa mielensä, ajatella niitä koukeroisia teitä välillä, niin kuin pähkäilläkin. Ja kukaan ei selviä ilman tiettyä niin kuin, ihmettelyn määrää ja tekemistä, mutta toisaalta takaa kyllä, että kyllä te sitten selviätte, kun te teette. Alright. Eli SPSS siellä on valikko nimeltä Analyze siellä yläpalkissa. Sieltä löytyy heti muistaakseni kakkoskoodasta Descriptive Statistics ja sieltä kohta Frequencies. Ja kun sen valitsee, niin sieltä voi sitten poimia halutut muuttujat, joita halutaan vertailla, tarkastella ja sitten mä jostain syystä kirjoittanut tuohon taustamuuttajat, mutta ylipäätään siis muuttujat. Ja sitten sieltä voi valita, että haluaako kyseisen tuloksen taulukkomuodossa, kuviona vai kumpaakin. No niin, sitten sieltä löytyy tämmöinen kohta kuin histogrammi. Ja se kuvaa siis sitä, miten tietyn muuttujan frekvenssijakauma, eli onko se, mikä se nyt onkaan, miten yksittäisten kategorioiden luokkien pylväät, minkälaisen kuvion ne muodostaa. Ja kuinka paljon tapauksia kussakin luokassa on. Tässä meillä olisi nyt ihan tyypillinen sellainen, että opiskelijoiden käsitys siitä, että siitä on apua myöhemmissä opinnoissa, jos osaa kvantitatiivisia menetelmiä. Ja niin kuin näkyy, niin asteikolla 1–7, niin 4 on aika vähän, 5 enemmän, 6 ja 7 kaikista eniten. Vinojakauma, joo. Siitä voisi tietysti myöskin päätellä, että suurin osa opiskelijoista on sitä mieltä, että kyllä siitä on kohtuullisessa määrin hyötyä tai paljon hyötyä. Sellaisia, jotka on sitä mieltä, että niistä ei ole pätkääkään hyötyä ikimaailmassa, niin sellaisia vastauksia ei ainakaan tullut. Voihan olla, että joku on sitä mieltä hiljaa mielessään, mutta paperille ei näyttänyt sellaista tulevan, tai e-lomakkeeseen tässä tapauksessa. Tai vastaavasti, mielestäni kvantitatiivisten menetelmien opiskelu on ajanhukkaa. Tässä nyt näkyy ihan hyvä esimerkki niin kuin käänteisosiosta. Tämä on ikään kuin suora logiikka, eli siitä on apua, ja sitten oikealla ollaan täsmälleen samaa mieltä. 7, suuri arvo on samaa mieltä, ja vastaavasti sitten tässä pieni arvo, olen täsmälleen eri mieltä siitä ajatuksesta, että kvantit olisivat ajanhukkaa. Suurin osa joukosta on loogisesti, jos ajatellaan äskeistä, niin käänteistä mieltä nyt sitten. Ne ovat sitä mieltä, että tämän voisi tulkita niin, että kun sanoit, että on täsmälleen eri mieltä siitä, että kvantit on ajanhukkaa, tarkoittaa käytännössä sitä, että sanoo, että on sitä mieltä, että kvantitatiiviset menetelmät eivät ole ajanhukkaa. Okei. Ja nämä pylvät siis kertoo siitä, kuinka monta tapausta ja havaintoa tässä aineistossa kuhunkin luokkaan sijoittuu. Tässä nyt näkyy vasemmalla enemmän normaalisti jakautunut ja tuossa oikealla jopa hieman tämmöinen kaksihuippuinen jakauma. Mutta nämä on sellaisia, joissa tämä niin kuin äärimmäinen samanmielisyys, opiskelen valtavan mielelläni, olen täsmälleen samaa mieltä mielelläni kvantitatiivisia menetelmiä, niin tässä ollaan jo vähän varovaisempia. Ja toki aika moni on sitä mieltä, että jonkun verran tai aika paljonkin uuvuttavaa tämä.
huuttavaa täsmälleen samaa mieltä. Olisi tuo, niin tässä ollaan aika samaa mieltä tai jonkun verran ainakin. No, se on aika väsyttävää välillä. Ajatteleminen on. Ja, no niin, sitten tulee lisää. Unohdetaan se. Mennään eteenpäin. Sitten me tullaan siis siihen, että kun te teette kyselyn, niin tyypillisesti teillä on useita osioita, jotka mittaa samaa asiaa. Ja erilaiset summamuuttujat ovat sellaisia, joissa me kootaan näiden eri yksittäisten osioiden, yksittäisten kysymysten väittämien testitehtävien tai muiden vastaavien. Jos me kootaan niiden tulos niin, että me voidaan tarkastella yhtä yhteenvetomuuttujaa, yhtä summamuuttujaa siinä mielessä. Sen sijaan, että joutuisitte raportoimaan jokaisesta osiosta erikseen, että sitten tyttöjen ja poikien ero on tämä tässä ja tuossa ja tuossa ja tuossa, niin teillä on yksi iso summamuuttuja, jolla koko asiaa voidaan kerralla tarkastella. Eli näin me saadaan ikään kuin näiden eri indikaattoreiden tai väittämien tehtävien, yksittäisten tehtävien kautta tieto siitä ilmiöstä, siitä taustalla olevasta asiasta, jos me ollaan kiinnostuneita. Me voidaan kysyä kaikenlaisia kysymyksiä, ja niiden summamuuttuja kertoo esimerkiksi siitä, että onko kiinnostunut koulutuksesta tai panostaako sellaiseen tai tällaiseen asiaan, mitä tulevaisuutta suunnittelee koulutuksensa jälkeen ja niin edelleen. Mitä nyt olette siis mittaamassa? Ja yleensä lasketaan havaintoarvoista keskiarvoa tai lasketaan ne yhteen. Te olette kouluja käyneitä, koulussa tyypillisesti eri kokeiden osatehtävien pistemäärät laskettiin yhteen ylioppilaskirjoituksia myöten, niin että saatiin niin kuin kokonaispistemäärä ja sitten sen perusteella arvosana. Mutta tämä kokonaispistemäärä, niin sehän on just tällainen summa. Toi keskiarvon laskeminen taas on usein kätevää. Esimerkiksi se tulee olemaan kätevää nyt, kun teillä on kyselylomake, jonka mittarissa teillä on jotain ikään kuin joku asia, josta ollaan samaa mieltä, eri mieltä, niin ajatellaan, että mikä tahansa sellainen, niin silloin, jos te laskette keskiarvoon, niin se tulos, kuva, joka me saadaan, tai ne erot, jotka me saadaan ryhmien välillä, ne on ikään kuin siinä samassa asteikossa 1-5 tai 1-7, mitä te nyt käytätte. Kun taas, jos lasketaan summapistemäärä, niin se riippuu siitä, että onko teillä 5 vai 6 vai 7 osiota siinä mittarissa, tai 3. Et jos teillä on 3, niin siitä tulisi maksimipistemäärä, esimerkiksi 3 × 5 on 15, jos teillä on 4, niin se olisi jo 20. Sekä minimi että maksimi siirtyy, ja tämä siirtyileminen ei ole ikään kuin asian ymmärtämisen kannalta yhtään tarpeellista. Eli mieluiten silloin, kun meillä on kyselylomakkeen vastauksia, niin me laskettaisiin keskiarvo, ja sitten taas, jos me ajatellaan matikan koetta, jossa on erilaisia tehtäviä, jotka kuitenkin suurin piirtein mittaa samaa matikan osa-aluetta, niin silloin toi yhteenlaskettu pistemäärä tavallaan kertoisi siitä, että kuinka paljon kaiken kaikkiaan tästä koko kentästä hallitsee. Jos me ollaan vähänkään onnekkaita, niin käy tyypillisesti niin, että
erilaiset pienet satunnaiset häiriöt tai sanamuotojen aiheuttamat virheet tai muut vastaavat osiotasolla, niin ne kumoutuu sitten, kun me lasketaan summamuuttuja tai keskiarvomuuttuja. Ja jos meillä on vähän enemmän onnea, niin sitten summamuuttuja myös paremmin muistuttaa normaalia kaumaa, sitä kaunista kamelin kyttyrää, kellonkäyrää, kuin jos meillä on yksittäisiä osioita. Niin joku on vähän vino yhteen suuntaan, joku toiseen suuntaan, mutta kun me lasketaan yhteen, niin tullaan lähemmäs keskiarvoa. Tullaan lähemmäs normaalia kaumaa. Jos meillä olisi vaikkapa 10 kysymystä itsetunnosta, niin niistä kannattaisi laskea keskiarvo, niin silloin meidän sitten yksi ei tarvitse enää laskea, ei tarvitse raportoida 10 muuttuja erikseen, mutta sen lisäksi niin meillä olisi myöskin yksi selkeä muuttuja itsetunto, jonka kanssa voisi josta voisi laskea keskiarvon ja niin edespäin. Ja se itsetunto olisi tyypillisesti sellainen, että sekin olisi fiksua vaan niin kuin sillä asteikolla, jolla tämä mittari on toiminut, niin siis lasketaan keskiarvo. Okei, lupaamani mitta-asteikot. Me olemme siis puhuneet laatuasteikko-muuttujista. Laatuasteikko on juupas eipäs tai Helsinki-Turku tai miehet-naiset tai muita vastaavia kaksiluokkaisia, tai sitten niitä luokkia voi olla enemmän. Sanotaan vaikka Helsinki, Tampere, Turku, Oulu, niin sitten alkaa olla jo niin kuin laadullisia eroja ja niitä on enemmän kuin 2. Tietyt laatuasteikolliset muuttujat voidaan pistää johonkin järjestykseen. Tavallaan niin kuin järjestysasteikko siis on laatuasteikko, mutta se on jotain sen lisäksi. Silloin me puhutaan asioista, jotka on parempia, suurempia, olemme enemmän samaa mieltä, eri mieltä, niin kuin esimerkiksi se äskeinen itsetunto tai joku muu sellainen väittämä, niin silloin on tietysti helppo sanoa, että okei, tästä kvanttiosaamisen osiosta ollaan niin kuin vahvasti samaa mieltä tai vahvasti eri mieltä, mutta siinä on tietty järjestys. Se, että onko nämä jokainen luokka yhtä iso, yhtä pitkä väli, niin se on sitten eri asia. Mutta ainakin järjestysasteikollisuus selvästi, asteikollisuus siinä selvästi näkyisi. Tämmöisiä olisi siis vaikkapa ikäluokat, koulutustaso, niin kuin perusasteen koulutus, toisen asteen koulutus, yliopisto-korkeakouluasteen koulutus, olisi tyypillinen järjestysasteikollinen. Ne ei ole yhtä pitkiä. Peruskoulu on 9 vuotta ja lukio, ammattikorkeakoulu ja on joku sellainen 2-3 vuoden putki, 4 vuottakin joku painaa sitä. Ja sitten yliopistokoulutus tyypillisesti maisteri ja 5 vuotta ehkä ja tohtorikoulutus sitten 5-6 vuotta tai 4 vuotta, jos ollaan oikein idealistisia. All right. Koulutustaso olisi siis tyypillinen järjestysasteikko, siinä on järjestys kyllä, mutta siinä ei ole samanlaisia portaita tässä asteikossa. Sitten me tullaan siihen, että meillä on järjestysasteikko, jolla taas on jotain lisävaatimusta. Eli nyt ne ei ole pelkästään järjestyksessä, vaan jokainen askel tässä portaikossa olisi yhtä pitkä. Silloin me puhutaan välimatka-asteikosta. Ja sellainen olisi vaikkapa Celsius-lämpöasteikko. Eli siellä on askel 1-2 on periaatteessa saman mittainen kuin 2-3 ja 30-31.
Sitten me tullaan vielä lisävaatimukseen. Celsius-lämpötila-asteikko on just sellainen, josta puuttuu jotain, joka on suhdelukuasteikossa. Eli siinä on joku absoluuttinen nollakohta. Vaikkapa tulot, pituudestakin me voidaan ajatella, että okei, meillä olisi niin kuin, nolla, absoluuttinen nolla on olemassa siitä huolimatta, että yksikään ihminen ei ole 0 metriä tai 0 millimetriäkään. Mutta tulot periaatteessa mahdollista olla saamatta yhtään rahaa tietyn vuoden aikana, mikä näkyisi sitten verotuksessa, eilisissä tiedoissa ja niin edelleen. Kaikenlaiset tällaiset asiat. No mikä näissä nyt on sitten se olennainen asia? Minun täytyy sanoa, että mä en ole ihan enää muista, että miksi tässä lukee, että ei saa olla negatiivinen. Kyllä se periaatteessa voi ihan hyvin olla negatiivinenkin, mutta okei, unohdetaan se. Joka tapauksessa näissä välimatka- ja suhdelukuasteikollisissa muuttujissa meillä on erilaisia lukuja. Esimerkiksi keskiarvo voisi olla just sellainen. No niin. Jos me puhutaan tamperelaisista ja helsinkiläisistä, niin silloin se on jokin, no se voisi olla TA tai HE tai muuta vastaavaa, mutta ryhmän nimi siis, tai joku, anteeksi, yritystä on. Tuolla joku symboli, joka viittaa siihen, että minkälainen porras tässä on, että puhutaan perusasteen koulutuksesta vaikkapa. Se, että minkälaisia arvoja siellä asteikolla saadaan, niin tyypillisesti aiheuttaa sitten pohdintaa jo tässä arvojen vertailussa. Me voidaan ihan hyvin laittaa naiset ensin tai miehet ensin. Järjestys on tavallaan täysin mielivaltainen ja sillä ei ole informaatioarvoa. No niin. Mutta sitten jos me tullaan tähän enemmän tai vähemmän koulutettu tai enemmän tai vähemmän samaa mieltä tai muuta vastaavaa, niin silloin näillä on joku järjestyksellä ja sillä, että missä kohtaa tätä asteikkoa on, sillä on jo joku viestiarvo. Se kertoo jotain. Ja jos me jatkamme siitä eteenpäin tänne, niin sitten huomaamme, että siellä on, nyt me voimme jo vertaillessamme näitä lukuja, me voidaan laskea erotuksia tai summia tai suhdelukuja tai muuta vastaavaa. Ja sama juttu koskee sitten tietysti suhdelukuasteikkoa. Nyt kasvatustieteessä meillä, paitsi nyt tulotaso tai joku sellainen, niin yleensä meidän asteikkomme on parhaimmillaan välimatka-asteikollisia, tämmöisiä absoluuttisen nollan omaavia asteikoita meillä on aika vähän käytännössä. Jopa jos joku on saanut matikan kokeesta arvosanan 0, niin se ei välttämättä kerro, että hän ei osaa sitä matematiikkaa ollenkaan. Se saattaa ihan yhtä hyvin kertoa, että hän ei vaan viitsinyt vastata. Useammin melkein kertoo siitä. Okei. Ja sitten voidaan vielä niin kuin yhdistää tämä siihen, että minkälaisia tilastomenetelmiä sopii käyttää missäkin tilanteessa. Eli noin karkea luokitus olisi ei-numeerinen, ei numeroissa, no, olisi nämä luokitteluasteikolliset tai mahdollisesti järjestysasteikolliset. Ja siellä me voimme eri tavoin tätä jakaumaa kyllä kuvittaa,
tai taulukoihin laittaa tai muuta vastaavaa, kertoa kuinka paljon tapauksia kussakin luokassa on ja niin edespäin, niin kuin tuolla aikaisemmin tehtiin. Mutta se ei vielä ole ikään kuin, se ei edellytä mitään laskutoimituksia. Mutta sitten kun me mennään tänne numeriselle puolelle, niin sitten me voimme käyttää kaikenlaisia numerisia operaatioita, yhteenvähennys, kerto- ja jakolaskua ja muuta kivaa. Ja silloin tästä siis tämä on syy, tai tämä johtaa siis siihen, että tietyillä asteikoilla vaan voidaan tehdä matemaattisia muunnoksia, laskea keskiarvoja tai hajontoja tai muuta kivaa. No niin, nyt voi vetää vähän aikaa henkeä. Sitten tulemme siis siihen, että meillä on erilaisia tunnuslukuja, joilla me voidaan tarkastella jakaumia. Meidän keskeiset, tässä meillä olisi nyt asteikkoa, kuinka monta euroa henkilö ansaitsee kuussa. Eli tämä olisi nyt tyypillinen suhdelukuasteikko. Se voisi periaatteessa jatkua 0 niin suureen summaan kuin mitä vaan löytyy Suomesta tai maailmalta ansioita per kuukausi. Ja näkyy, että tämä jakauma jakautuu. Tuossa on huippu ja täällä on häntää tänne päin aika pitkälle. Eli selvästi niin kuin ylöspäin vino sanoisimme. Eli se pitkä häntä jatkuu tuonne yläsuuntaan. Hetkinen. No, miten se nyt teille näkyy? Yläsuuntaan joka tapauksessa. Ja jos me mennään vähän tarkemmin katsomaan sitä, niin meillä on eri arvoja, joilla me voimme kuvata tätä havaintojen arvoja, joilla voimme kuvata tätä jakauman sijaintia x-akselilla. Eli tässä kuinka paljon jengi ansaitsee kuukaudessa, niin ensimmäinen, millä kuvaisimme sitä, olisi moodi, eli tyyppiarvo. Ja tyyppiarvo on siis arvo, joka on tosi helppo täältä nähdä. Se on siis pisin pylväs, eli se luokka, jota on eniten tässä aineistossa. Moodi. Ja me olemme tällä kurssilla tavanneet lyhentää sen MO:ksi. Sitten meillä on mediaani, joka on yhtä helppo selittää. Eli se on se luokka, jonka toisella puolella on puolet jengistä ja toisella puolella toinen puolikas. Ja sitten me tulemme keskiarvoon. Ja keskiarvo on siis kaikkien havaintojen summa. Siis kaikki palkat, mitä tässä kokonaisaineistossa on, lasketaan yhteen ja jaetaan tapausten lukumäärällä. Eli täällä palkansaajia on luultavasti aika monta miljoonia, niin niillä miljoonilla jaettaisiin silloin se yhteen laskettu, kuinka paljon on saatu, jolla me saataisiin se, että kuinka paljon yksi henkilö keskimäärin saa kuukaudessa palkkaa. Nämä kaikki on keskilukuja. Ne kaikki kertoo siitä, että missä kohtaa tätä asteikkoa tämä kyttyrä suurin piirtein sijaitsee. Ja mitä vinompi se on, niin sen selkeämmin nämä luvut poikkeaa toisistaan. Eli jos sulla on hyvin vino asteikko, niin keskiarvo on sille kovin herkkä, se siirtyy sinne kauemmas ja kauemmas. Moodi ja mediaani pysyy vakaammin paikallaan. Ja jos meillä on hyvin vino jakauma, niin mediaania kannattaa mielellään silloin käyttää keskiarvon sijaan. No niin, tästä nyt on sitten vähän lisää. Ja tuossa on meidän tapamme ilmaista, kuinka keskiarvo lasketaan. Eli meillä on siis moodi MO, mediaani MD ja keskiarvo.
Rakkaalla lapsella tässä on monta nimeä, mutta me käytämme siitä M, koska se käy sitten myöskin englanninkielisessä kirjallisuudessa hyvin. Mean, niin laskemme siis kaikki palkat yhteen ja sitten jaamme tapausten lukumäärälle ja saamme keskiarvon. Ja tuolla on vielä niin tämmöinen hieno säätö tähän mediaanikysymykseen, että jos havainto johonkin parillinen määrä, jolloin ei voi olla puolet kummallakin puolella. Siis pariton määrä, niin silloin sieltä löytyy yksi arvo, jonka toisella puolella on toinen puolikas ja toisella toinen puolikas. Mutta jos sulla on parillinen määrä, niin sitten jaetaan nämä kaksi keskimmäistä. Se on se niiden puoliväli, on se, missä kohtaa on mediaani. Eli tässä nyt olisi käytännössä tämä homma demottu, eli nyt meillä olisi moodi, useimmin esiintyvä arvo, eli tyyppiarvo. Tässä on 2 kakkosta, eli tulos olisi 2. Sitten mediaani. Pistetään nämä havainnot järjestykseen ja poimitaan keskimmäinen näistä. No niin. Ja sitten keskiarvo, jonka kyllä olette koulussakin tutustuneet, niin lasketaan kaikki tapaukset yhteen ja jaetaan tapausten lukumäärällä. Ja niin kuin näkyy, niin keskiarvo, mediaani ja moodi, vaikka ne kaikki on keskilukuja, niin ne ei kuitenkaan esimerkiksi tässä esimerkissä ole sama asia, koska tuo ei ole normaalisti jakautunut tuo aineisto, vaan siinä on vinoutta. Alright, mutta kääntäen. Jos jakauma on yksihuippunen ja symmetrinen tarkoittaa, kun toinen puolisko on toisen puoliskon peilikuva, näin, niin jos se on symmetrinen, niin silloin moodi, mediaani ja keskiarvo osuvat päällekkäin samaan kohtaan, eli tänne keskelle. Silloin ymmärrätte jo vähän sitä, että miksi me tavoittelemme jakaumia, jotka on normaalisti jakautuneita, silloin kun se on mahdollista mittausteknisesti. Se helpottaa tätä aineiston kuvaamista ja erilaisia laskelmia tämän jälkeen. Ja niin kuin tässä demotaan, niin jos häntä on tuonne alaspäin, niin silloin keskiarvo singahtaa alas ja moodi jää aika lailla paikalleen, mediaani on siltä väliltä. Ja kääntäen, jos häntä on tuonne ylöspäin, niin silloin keskiarvo singahtaa ylöspäin. Eli keskiarvo on herkkä näille poikkeamille tästä normaalijakaumasta. Kaikista näistä herkin. Okei. Paitsi että meillä on siis otoksen keskiarvo, josta me käytämme tätä M-lyhennettä tai KA-lyhennettä tai X, jossa on tuonne hattu päällä tai viiva päällä. Kaikki erilaisia merkkejä samalle asialle. Kuten sanoin, rakkaalla lapsella on monta nimeä. Niin sitten meillä on vielä merkki populaation keskiarvolle. Eli jos meidän kohdejoukkomme olisi tässä tutkimuksessa kaikki suomalaiset, niin kaikkien suomalaisten keskiarvoa merkkaisimme tuolla pikkumyyllä. Ja sitten jos me otamme otoksen ja sen avulla yritämme arvioida, että mikä olisi suomalaisten tilanne, niin sitten meillä olisi sen otoksen keskiarvo. Sitten tässä todetaan, että meillä voi olla, että meidän ei pidä päätellä liikaa keskiarvosta, koska niin kuin tuossa yläkuvassa näkyy, niin jakauma voi olla hyvin erilainen ja silti siinä on sama keskiarvo. Ja keskiarvo on hyvin herkkä nimenomaan tämmöisille niin kuin hännille tai poikkeaville arvoille.
jopa voi olla niin, että teillä on ihan nätti kellokäyrä, mutta sitten yksi tapaus, joka poikkeaa ruodusta pahasti, niin se heittää koko tämän keskiarvon laskemisen jo kankkulan kaivoon. Mutta yleensä, kun varmistelee tätä, että me puhumme tosiaankin kohtalaisen normaalista jakaumasta, niin keskiarvon käyttäminen on pätevä tapa. Ja ihan kätevää on myöskin katsoa, SPSS laskee ne klik, te valitsette itselleni, mitä te haluatte nähdä. Jos te tarkastelette keskiarvon lisäksi moodia, mediaania ja jotain hajontalukuja, niin te saatte äkkiä näkösälle sen, että onko ne moodi, mediaani ja keskiarvo, antaako ne saman arvon. Silloin se on symmetrinen se jakauma. Eli se helpottaa tarkastelua. Ja toki kohta katsotaan lisää, mutta hajontaluku kertoo siitä, että onko nämä tapaukset hyvin tiukkaan pakattuina keskiarvon ympärille, vähän niin kuin pingviinit keskellä talvipakkasta, vai onko ne leväälle jakautuneita niin kuin gnu-antiloopit savannilla keskellä kesää. Alright. Tässä meillä on nyt vähän laskeskelua, aineisto ja sitten siihen on tehty yksi pieni muutos tuossa. Ja näette, että tämä yksi pieni muutos aiheuttaa jotakin huomattavaa vipellystä. Moodi pysyy samana, mediaani pysyy samana, keskiarvo muuttuu rajusti. Ja tämä on nyt mun demonstraationi tästä, mun esimerkkini tästä, että yksikin rajusti poikkeava arvo voi antaa hyvin kummallisen tuloksen, joka sotkee teidän keskilukunne ja tarkastelunne, varsinkin jos aineistot eivät ole kauhean isoja, niin silloin se yksi tapaus voi olla hyvin, hyvin vaikuttava. Ja tietysti kun keskiarvojen perusteella sit lasketaan kaikenlaista muuta kivaa, niin tämä yksi tapaus täällä aiheuttaisi aika lailla häslinkiä. Milloin tuommoinen voisi tulla? No, tuommoinen on minullekin sattunut useita kertoja. Tuon kun syöttää aineistoa ja käsi vähän tutisee ja painaakin 2 kertaa 5, kun piti painaa kerran. Tai unohtaa painaa sarkainmerkkiä niin, että se siirtyy seuraavaan soluun se aineiston syöttäminen. Tulee niin kuin ikään kuin 2 vitosta peräkkäin, tulee 55 tai pahimmillaan 99 tai jotain muuta vastaavaa, joka tietysti niin kun aineistoa sitten katsoo, niin ymmärtää, että eihän se noin voi olla. Mutta tämä ikään kuin varoituksen sanana siitä, että näillä poikkeavilla arvoilla todella on merkitystä. Okei, pistetään näitä taas vähän kasaan. Mitä näillä voidaan tehdä? Jos meillä on luokitteluasteikko, tytöt, pojat, niin siitä voidaan tarkastella moodia, eli tyyppiarvoa, eikä muuta. Voidaan katsoa siis, että onko tyttöjä vai poikia eniten, ja se on sillä siisti. Samoin voidaan tarkastella, onko helsinkiläisiä, turkulaisia vai tamperelaisia eniten, ja sillä siisti. Mutta sitten jos meillä on järjestysasteikko, niin siitä voidaan laskea moodi, totta kai, mikä on yleisin tapaus, yleisin luokka, mediaani, eli mikä on arvo, jonka toisella puolella on puolet jengistä ja toinen puolikas jengistä toisella puolella. Ja itse asiassa, jos meillä on joku semmoinen asteikko, kuten
olen täsmälleen samaa mieltä, täsmälleen eri mieltä, niin jonkun verran varovaisesti niin kasvatustieteessä käytetään kyllä niistä, lasketaan keskiarvojakin. Mutta siinä on tuo punainen pukki nyt näyttämässä, että tämä on nyt vähän kinkkistä. Eli jos menette järjestysasteekollisesta laskemaan keskiarvoja, niin se olisi ihan kohteliasta tai järkevää varautua opponentin niin kuin erimielisyyteen sillä, että sanoo jotain siitä, että koska nämä olivat varsin selkeästi normaalisti jakautuneita ja niin edespäin, niin laskettiin keskiarvo, vaikka tämä nyt periaatteessa on järjestysasteekollinen muuttuja. Välimatka-asteikko onkin jo sellainen, että siitä totta kai voidaan kaikki nämä 3 laskea ja myöskin keskiarvo ihan reippain mielin ja suhdeasteikko sitäkin paremmalla mielellä. No sitten tullaan hajontalukuihin. Eli keskiluvut kertovat siitä, missä kohtaa asteikkoa ollaan. Eli havaintojen ikään kuin keskimääräinen suuruusluokka. Missä päin ollaan? Ollaanko pienessä vai suuressa vai siltä väliltä? Ja sitten hajontaluvut kuvaa sitä, miten tapaukset vaihtelee keskiarvon ympärillä. Niin kuin äsken kerrottiin, niin ne voi olla tiukkaan pakattuina tai levällään kuin jokisevään. Eli vaikka yleisesti käytetty tunnusluku on keskiarvo, niin se ei riitä. Meidän pitää nähdä, minkälaista vaihtelua muuttujan arvoissa esiintyy, kuinka paljon ikään kuin erilaisuutta on, eikä pelkästään, että missä keskiarvo on. Ja me käytetään itse asiassa hajontalukuja paljonkin tilastollisessa päätöksenteossa. Eli silloin me päästään katsomaan sitä, että onko ryhmien välillä oikeasti tilastollisesti merkitsevää eroa vai ei. Mutta okei. Tässä meillä olisi nyt tyypillinen pienen hajonnan aineisto ja sitten tuolla alempana suuren hajonnan aineisto. Ja hajonta siis kertoo jakauman muodosta, ei siitä, missä se on asteikolla, vaan mikä muotoinen se on. Ja tämä on nyt toinen tapa sanoa sama asia, mutta siis silloin kun hajonta on pieni, niin havaintoarvot sijoittuvat lähelle keskiarvoa, ja kun hajonta on suuri, niin sitten hajonta kertoo sen, hajontasana on hyvä suomeksi, se kertoo siitä todella havainnot hajoavat. No niin, ja miten me saataisiin sellainen aikaiseksi? Ensimmäinen hajontaluku tai hajontatarkastelu on vaihteluväli, range, joka kertoo, jolla me voidaan tarkastella sekä järjestysvälimatkaa että suhdelukuasteikkoja, joka kertoo suurimman ja pienimmän arvon. Vaihteluväliasteikolla 1–5 on 1–5, yllätys, yllätys. Ja vastaavasti entisaikaa ylioppilaskirjoituksissa summapistemäärä matikan kokeessa oli maksimissaan 60 ja minimissään totta kai 0, jos ei saanut yhtään mitään pisteitä irrotettua. Ja niin edelleen, niin 0–60. Sitten meillä on keskihajonta, joka on ok silloin, kun meillä on välimatka tai suhdelukuasteikko. Ja ehkä nyt vähän varovaisesti taas mahdollisesti ulotettavissa siihen järjestysasteikolliseen, kunhan se esimerkiksi on suhteellisen selkeästi niin kuin menossa kohti
välimatka-asteikkoa. Eli esimerkiksi te olette laittaneet juuri niin kuin meillä oli kyselyssä, että olen täsmälleen samaa mieltä, olen täsmälleen eri mieltä, ja sitten on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Niin vastaajat ikään kuin ajattelee, että kaikki nämä portaat on saman mittaisia ja vastaa vähän sen mukaisesti. Ja siitä on ihan tutkimusnäyttö, että näin on. Ei me nyt olla kauhean jästipäisen jääräpäisiä näissä, vaan me yleensä näitä käytetään, jotta elämä helpottuisi ja tulkinta tulisi selkeämmäksi. Ja siksi keskihajontaakin joissain tapauksissa kannattaa kokeilla kuitenkin myöskin, vaikka meillä olisi vähän tämmöinen järjestysasteikolihtava muuttuja. Okei, sitten meillä on keskihajonta, eli S tai SD, joka kuvaa siis otoksen hajontaa, ja sitten meillä on populaation hajontaa kuvaava tuo pikku sigma tuossa. No niin, nyt ollaan taas samassa asiassa, mutta ymmärrätte, mistä on kyse. Katsotaanpa nyt sitten. Näitä ei nyt ihan hirveän paljon laskeskella tällä kurssilla, mutta meillä on vähän niin kuin se ajatus, että kerran pitäisi keskeisiä asioita makustella ihan laskemalla. Siitä yksinkertaisesta syystä, että jos ei sitä ole tehnyt, niin muodostuu jotenkin semmoinen, että jos vaan SPS käyttää painaa nappia ja sieltä pullahtaa jotakin, se on jotenkin taianomaista. Mutta ei ole. Tämä on ihan ihmisälyllä rakennettu ja täysin ihmisälyllä laskettavissa, ja kaikki nämä asiat voidaan tehdä käsinkin, jos viitsii. Mutta te saatte hyvin äkkiä siirtyä, kunhan teillä on tämä ikään kuin tietty niin kuin selkänoja siitä, että te olette joskus tämän asian nähneet ja tiedätte, että kyllä mä osaan tuon periaatteessa laskea, niin saatte hyvin äkkiä siirtyä eteenpäin sitten tilastomenetelmien käyttöön SPS:n kautta, eli näitä ei tarvitse sitten jatkossa laskeskella. Mutta okei, meillä on nyt tässä kaikki nämä tapaukset, kaikki arvot. Tässä meillä olisi sen tapausten lukumäärä, eli n, numerus. Sitten meillä on tapausten keskiarvo, sen te osaatte jo laskea, eli kaikki nämä yhteen jaettuna tuolla on tuo. Sitten me katsotaan, nyt me lähestytään sitä, mikä tässä hajonnassa on se olennainen. Se on tässä seuraavassa sarakkeessa. Seuraavassa sarakkeessa, jossa me huomaamme, että esimerkiksi tuo ensimmäinen tapaus on tuon etäisyyden päässä keskiarvosta. Eli 2,22 miinus 1 on 1 miinus 2,22 on miinus 1,22. Se on nyt sitten kuinka kaukana se, vaikkapa Kallen saama arvo on keskiarvosta. Sitten meillä on missä Saaran arvo on. Ja meillä on Jaanan arvo ja Erkin arvo ja niin edelleen. Ja niin me saadaan kaikki nämä erotukset laskettua, Ja sitten, koska meitä ei kiinnosta, että kumpaan suuntaan ne poikkeaa, meitä kiinnostaa, kuinka paljon ne poikkeaa keskimäärin. Yritän siis saada näköiselle kursorin. Tuo jääräpäisesti kieltäytyy siitä. Okei, viimeinen sarake tuossa kertoo, se on siis tämä sama kuin äsken, mutta potenssiin 2, jolloin meillä on etäisyyden 4, etäisyys keskiarvosta etäisyyden 4, ja kun ne lasketaan yhteen, niin sitten meillä on jo tuo 17,56, joka on siis olennainen osa siitä, mitä me tarvitsemme laskeaksemme hajonnan. Ja nyt jos katsomme tuota kaavaa, niin mitä me näemme siellä? Se on 4 juurta ja sigma, eli lasketaan yhteen.
mutta siellä sisällä kaiken ytimessä on tuo, kuinka kaukana x on keskiarvosta. Sitten se laskee näiden neliön summa, eli kaikki nuo yhteen. Kaikki nuo neljät yhteen, saadaan se 17,56. Sitten katsotaan viivan alle, niin siellä on n-1, eli se olisi nyt tuo 9 miinus 1. Ja sitten otetaan siitä kaikesta neliöjuuri, niin saadaan 1,48. Uskokaa tai älkää, ei tarvitse uskoa, sen kun laskette. Mutta jutun juoni on siis se, että tämän kaltaisia laskuja tulemme teille teettämään harjoituksissa ja myöskin ryhmätentissä. Ja siksi siis tarvitsette laskimen mukaanne harjoituksiin. No niin. Tuossa yläpuolella on nyt sama asia kuin äsken. Mutta tässä on vielä sitten tämmöinen käsite, josta tilastotieteilijät on riemuissaan, se on niin kuin syvällinen oivallus. Eli se on nimenomaan tuo neliösumma. Neliösumma ei siis ole sen kummosempi kuin erotusten neliöiden summa. Erotusten neliöiden summa. Nyt meillä on tuossa x minus m potenssiin 2, siinä on erotusten 4, tai erotuksen 4, ja sitten lasketaan ne kaikki yhteen, kun siinä on sigma, niin erotusten neliöiden summa on neliösumma. Koska tämä on käsite, joka putkahtelee usein tilastokeskustelussa, ja se näkyy erilaisissa tilastomenetelmien raporteissa, niin ajattelin, että se on syytä pistää laatikkoon, että tuossa se on. Kummempi asia kuin poikkeama, eli etäisyys keskiarvosta, poikkeama 4, potenssiin 2, ja sitten poikkeamien neliöiden summa on neliösumma. Okei, ja sitten meillä on vielä yksi käsite, eli keskihajonnan neliö, otetaan tuo neliö juuri pois siis, otetaan keskihajonnan neliö, niin me saadaan varianssi. Siitä ei tarvitse hirveästi välittää, koska se on sama asia kuin hajonta potenssiin 2. Okei. Keskihajonnan neliö on siis varianssi, tai varianssin neliöjuuri on keskihajonta. Kuinka vaan. Joo, siinä. Nämä on kaikki teillä siellä Moodlen liitteenä, niin että siksi en ajatellut näitä kauhean kauan puntaroida kanssanne. Mutta tämä siis kertoo siitä, että meidän on syytä katsoa keski- ja hajontalukuja tyypillisesti niin kuin yhdessä. Sekä keskilukuja vertailla, jos meillä on joku vähänkään vinon jakauma, niin huomasitte, että sillä on heti merkitystä. Mutta myöskin, että meitä kiinnostaa, että ajatellaan sitä palkkaa, keskipalkkaa ja suomalaisten keskipalkka, niin onko se hyvin lähellä keskiarvoa vai onko se vino ja onko se hyvin levällä. Sillä on merkitystä, sillä on suorastaan niin kuin kansallinen poliittinen merkitys. No niin, ja tässä meillä on nyt sitten, miten SPSS-homman hoitaa. Tässä meillä on nyt 2 muuttujaa, kumpikin varsin vinoa, ja klikkaamalla te saatte sieltä heti suoraan näköiselle, että kuinka monta tapausta. Siellä on 62, 8 vastannut, 1 jättänyt vastaamatta.
Saatte keskiarvon, mediaanin ja moodin. Ihan uskokaa tai älkää siis muutamalla klikkauksella. Eli elämä muuttuu melkoisen paljon suloisemmaksi, kun voi käyttää, SPS. Ja ainoa, mitä pitää varoa, on, ettei käytä, jos on valtavan vino, niin kuin tuo ensimmäinen, niin ettei haksaada kuvittelemaan, että tämä keskiarvo on, kun kertoo koko totuuden. Se ei kerro, kun tuo on niin vino. Ja sitten se laskee meille myöskin keskihajonnan, standard deviation tuolla, ja sitten, eli tuo jälkimmäisen mittarin hajonta on suurempi kuin ensimmäisen mittarin hajonta. Vaikka tuo on hyvin vino, niin se on kuitenkin ikään kuin aika lailla pakkautunutta tuohon ensimmäisessä kuvassa siihen niin kuin omaan pylvääseensä, kun taas kakkoskuvassa ollaan enemmän niin kuin levällään. Ja se laskee meille rangein, eli siis kuinka pitkä väli on alimmasta arvosta ylimpään arvoon. Alimman arvon se kertoo 1 ja 6 tai 2 ja 7, ja kummassakin range eli väli on 5 luokkaa, 5 porrasta. No niin, ja sitten me olemme tilanteessa, jossa pohditaan sitä, että kuinka tämän asian voisi sitten kertoa harjoitustyössä tai gradussa. Tässä meillä on ihan kovatasoinen artikkeli, hyvien tekijöiden kovatasoinen artikkeli kasvatuslehdessä, ja näette, että he ovat raportoineet tyypillisesti asioita, jotka te nyt jo sitten osaatte tulkita. Eli tässä meillä olisi kaikkien käytettyjen muuttujien, teillähän ei ole kuin yksi siis tai muutama korkeintaan teidän mittarissanne, mutta sanotaan nyt, heillä oli siis monta, niin kaikkien muuttujien keskiarvo ja hajonta, mutta lisäksi he ovat tarkastelleet, tai ehkä erityisesti he ovat tarkastelleet, että mikä on tyttöjen tilanne ja tyttöjen hajonta, poikien tilanne ja poikien hajonta. Ja tällä päästään jo sitten asiaan, joka tulee tämän kurssin loppupäässä, eli mikä on ero ja eron tilastollinen merkitsevyys. Eli täällä näkyisi jo, että sieltä löytyy sellaisia asioita, kuten tiedon rakentelu, jossa tytöt ja pojat eroavat toisistaan selkeästi. Eli aika yksinkertaisella välineellä pääsemme jo kuvaamaan, ymmärtämään ja vertaamaan ja sen myötä tekemään myöskin tilastollista päättelyä ja päätöksentekoa. Uudesta siis löytyy harjoitustehtävät ja harjoituksiin laskin mukaan, ja tehtävien tarkoitus on hyvin niin kuin perustasolla varmistaa, että tietotaidot on hanskassa. Teidän ei tarvitse palauttaa tehtäviä, mutta kannattaa kirjoittaa ne itselle vaikka johonkin paperille, että miten on ajatellut sen jutun, niin että jos tulee eri vastaus, voi todeta, että nyt tarvitaan vähän apua, mä en ymmärrä miksi niin ja näin. Ja olemme siis tehneet parhaamme, että harjoitusryhmät olisi mahdollisimman lähellä luentoja, ja siksi siis tämä ajallinen lyhyys on siis olennainen siksi, että entisaikaan monta kertaa opiskelijat antoi palautetta siitä, että jos on pitkä se väli, niin kuin joskus oli, niin siitä seurasi se, että välillä ehti unohtamaan sen, minkä oli oppinut. Nyt on siis tarkoitus, että pääsette kädet savessa hommiin etimiten. Apuvälineitä saa ja kannattaa käyttää. Meillä on Google Scholarit ja Helgat ja muut sellaiset ETSikset, joista löytyy kaikenlaista kivaa ja joista löytyy myöskin erinomaisia esimerkkejä siitä, miten erilaiset tunnusluvut
raportoidaan kunnon kunnon tutkimusjulkaisuissa. Ja tietenkin kannattaa ottaa mallia hyvästä. Siinä tämänkertainen. Kiitoksia oikein paljon. Moi moi.